Joo. Ei mulla varmaan kyllä täällä päin Vääksiä koskaan käytykään. Ei, me ollaan tultu aina eri kautta. Niin onhan. Sitten me ollaan varmaan käyty siinä kanavalla. Hauska nähdä, että minkälainen se on se makkapurkki. Niin on, niin on. Lähdettiin vähän iltakävelylle nyt tähän kanavan tuntumaan. Ihan kivan näköinen toi satamaravintola tossa hyvällä paikalla. Hyttysiä, niin. Vähän ehkä. Mistä me näemme? Ei ihan houkuta toi kyllä nyt toi vesi. Joo, tää vaikuttaa tälle ensituntumalta ihan ok. Tossa on toi meidän auto. Saatiin tolleen kivasti ihan reunapaikalle, kun viikko aikaisemmin itse asiassa tilattiin, niin oli kaikki paikat vielä vapaana. Mut nyt täällä on kyllä, ei nyt kaikki ole täynnä, mutta on ihan hyvästi tätä porukkaa kyllä. Tossa toi mikä näkyy, niin tossa oli vissiin toi. Onko se joku vesipiste? On vissiin. No siinä on Kemsan tyhjennys on tossa. Niin onkin harmaa vesi, joo. Ne on niinku tossa. Suihkut oli tuolla. Näytetään ne sit vaikka vähän myöhemmin. Ehkä me nyt ruvetaan laittaa vähän jotain ruokaa, kun suoraan töistä lähettiin. Niin. Ei olla syöty vielä mitään. Lähdettiin vielä vähän käyttää koiria. Tuolla on tosi kivasti noin valot tuolla sillalla. Ihan rauhalliselta vaikuttaa perjantai-ilta. Ei ole kyllä minkäännäköistä meteliä. Kello on 10:30. About. Pääseekö tuosta uimaan? No sit pääsee jo. Se on laitteri. Oikeesti kuka haluaa mennä tuohon uimaan? Tää on veneitä varten. Ai joo. Mä ajattelin, että kyllä toi nyt sen näköistä, että en nyt ihan heti kyllä tuohon menisi. Meistä täytyy nyt tuoda tänne tämmönen rakkauslukko. Ai niin, täällä on sellaisia. No, tällaisesti. No on tänne muutamia tuota niitä oikein. Joo. Niin, aattele. Ois tarvinnut, kun on hääpäiväkin tulossa. Nee.
Hyvää lauantai-huomenta. Huomenta. Oikein hyvin ja rauhallisesti saatiin tuossa nukkua. Ei ollut kyllä minkään näköistä meteliä tuossa Vääksyn matkaparkilla siis. Nyt lähdettiin tästä vähän käyttää koiria aamulenkillä. Mitä kello on 8? Sitä luokkaa. Niin, pitäis vissiin uhkaavasti kyllä näyttää, että rupeaa vettä satamaan. Niin, toivotaan, että siellä nyt olisi jotain semmosia välejä, että päästäis vähän johonkin käymään. Nyt olisi aamupala-aika. Laitettiin se vielä tähän ulos nyt, kun ei sata vettä. Ja pari kyttää jää. He on oman aamupalansa saanut jo. Nyt vielä kun paistaa, niin me lähdettiin äkkiä fillareilla käymään Tokmannilla ja meinattiin minä ostaa sateenvarjota. No niin, nyt on sateenvarjot varuiksi ostettu ja pyörätkin säily siinä. Päätettiin, että mennään nyt katsoa sitä vanhaa Vääksyä ehkä tässä samalla ennen kuin täällä rupeaa satamaan. Näytti koiratkin olevan autossa ihan kiltisti, kun katsottiin tuossa kameran kautta, niin käytetään nyt tää hetki hyväksi. Niin, jos kävi sitä Suimarantaa vielä katsomassa. Niin, sieltä sekin oli. Niin. Pitkä matkalla sinne. Joo, käydään nyt kattoo ne. Tultiin käymään nyt tässä Vääksystä Suimarannalla. Tää on kyllä kans tosi hieno paikka. Mä ajattelin aluksi, että tää oli vähän kauempana tosta matkaparkista, mutta tämähän on melkein vieressä tässä. Eihän tästä ole mitään matkaa. Onpa kyllä. Mahtava tää uimaranta. On kyllä ihan tosi mahtava tää uimarantakin. Wow. Pitää ottaa uikkarit mukaan. No niin, olisi pitänyt. Ihan hiekkapohja ja kirkas. On tosi kirkas tuo vesikin. Tää nähtävästi on frisbee-golfirataa löytyy ja siinä on tenniskenttää ja vähän lapsille leikkipuistoa ja tuolla oli ihan tommonen vähän niinku kuntosali, tommonen ulkokuntosali tossa keltaisen kopin takana tossa. On kyllä hieno. Oh. Tuolla on tommonen ulkokuntasali, että siellä on vähän painonnostoa ja leuvetotankoa ja kaikkea muuta. On kyllä ihan hienosti pidetty paikkakin. Joku tällainen, mikä tää on, ankeriasarkku. Mä en tiedä, onko noita ankeriaita siis tuolla. Siis tässäkö niitä pitäisi olla vai? Ei näy ankeriaita. En mä tiedä, kun ne tehdään aikaan vuodesta liikkeelle. En tiedä. Ihan hauska paikka. En mä tiennyt, että Vääksyssä on tämmöstä. Joo. Ei oo tullut käytyä. Kato, on siellä jotain lintuja ainakin tossa. En tiedä mikä lintu toi on. Jotain se sieltä itselleen kaivaa.
kun lukee tätä nyt vähän tarkemmin, niin tuossa siis keväisiin ja syysvirran aikaan, niin tuosta oikeasti niin kuin pyydetään noita ankeriaita. Sieltä on, mitäs tossa nyt oli, että sieltä on vuosittain saatu 300 ankeriasta. Keskipituus on ollut 92,6 ja keskipaino melkein 1,5 kiloa, niin melkein. Joo. Tultiin nyt tänne vanhaan Vääksyyn. Mikä täällä oli se mylly? Oliko se täällä päin piti olla jo joku mylly? Vääksyn mylly tai joku. Onko se tää tässä? Näyttää se vissiin olevan jo. Siinähän se. Joo. Ei tässä hirveästi ollut nyt mitään vanhoja. Me lähdettiin nyt kattoo aurinkovuoren näköalapaikkaa. Tästä oli vielä semmonen 1,3 kilsaa. Pakko taluttaa pyöriä. ei jaksa polkea tuota mäkeä. Tää on aika jyrkkä. Tää ei ehkä nyt anna tää video ihan totuutta tästä mäestä. Mut katsotaan minkälaiset maisemat sieltä avautuu. Tultiin nyt tähän aurinkovuorelle. Tässä on tämmönen laavo- ja grillipaikka. Tää oli valtakunnallisesti arvokas maisema. Valtakunnallisesti arvokas ja maisemaa hallitseva toiseen salpausselkään kuuluva suuri reunamuodostuma selänne. Jeps. Kattokaa näitä maisemia. Aika mahtavat. No niin. Katsotaan vähän sitten tarkemmin. Aika upeat. On aika hienot maisematkin. Joo, nyt lähdettiinkin sitten vähän vilkkaammin takaisin autolle. Kuuluu jo ukkosen jyrinää, että säästyttäis, ettei kastuta. Katsotaan, keritäänkö autolle takaisin. Tässä on tää rakennus, missä on noin suihkut ja vessat. Tästä näkyy toi suihku. Siinä on yksi suihku, sinne pääsee sillä koodilla. Ja tässä päädyssä on sitten miesten ja naisten vessat. Ja. Tossa oli se harmaan veden tyhjennys. Ja täällä on sitten meidän auto. Oltiin tossa siis viimeisellä paikalla 15. Hyvin kerittiin perille ennen kuin ukkonen tuli. Eli kyllä salamaa näkyy jo ja jyrinäkin kuuluu. Mennään. Joo, katsotaan. Aivan mustana. Joo. Katsotaan, mitä koiruukset on siellä viihtynyt. No niin, katsotaan sitten, miten ne on täällä. No hei, ei tuu, paikka siinä. Noin, onko ollut kivaa? Häh? Joo, hyvin oot, ei tuu Maisa. Nonni, jes me tultiin. Joo. No. Iloisia koiria. Joo, tultiin aika sopivasti ohi. Tultiin aika sopivasti. Nyt alkaa saman tien sataa vettä. Kerittiin nyt just takaisin ennen kuin... Joo, ukkonen jyrisee oikein kunnolla. Vettä tulee. Me käytiin tuossa Panimo-ravintolassa hakemassa nyt tällaiset juomat. Se suositteli sulle tommosta vastaa
Joo, tää oli joku erityisesti saunaan tarkoitettu ollut, mutta ehkä tää sopii nyt, kun on kohtuullisen hiki päällä, kun tuossa fillaroinnissa matka. Niin. Täytyy mennä suihkuun. Niin. Joo, mä otin sit tollasen kuplivan ruusun. No, tää pitää olla joku oikein pehmeä. Ja... No, maistapa. No. On kyllä ihan hyvä. Joo. No. Tää oli joku vissiin nyt tän kesän joku suosikki ollut tää näin. Niin oli joo, niin se sanoi. Mitä noi maksoi? Toi oli 7,90 toi mun ja... No ei nää nyt ihan halpoja. No ei, mitä... 12,50 yhteensä. Aha, niin justiis. Ei noit ihan viitti silleen. Ne on tosen maistelu. Niin on meillä. No kerranko sitä? Niin on meillä. Nyt olisi sitten lounaan aika. Se oli jotain Alkosta, mitä ne suositteli, jotain Joo. Riesling-viiniä ton kalan kanssa. Ja savustettiin se kotona ja otettiin mukaan ja syödään tässä nyt lounas. Eli tässä on nämä matkaparkin vessat ja suihkut. Käydään katsoa nyt tää suihku. Tähän oli tämmönen oma koodi. Tässä näitä on nyt 1 kappale tän salukolla kiinni sitten tän. Tää oli kyllä ihan hyvä tämmönen perussuihku. Ihan siisti. Lämmintä vettä tuli. Sitten tässä päädyssä, rakennuksen päädyssä on tuossa miesten vessa ja sitten on tää naisten vessa. Katsotaan, onko täällä ketään. Joo, eli täällä on sitten toi naisten vessa. Tänne ei mitään koodia ole, että nää on ihan tommosessa yleisessä käytössä. Täällä on 4 vessaa ja nää on ihan siistissä kondiksessa kyllä nää vessat. Nopeasti toi nousee toi vesi tässä. Tuolta vissiin tulossa toi vene tuolta tänne kanavaan. Tää on kyllä ihan kiva kanavan alue. On jo. Tässä. Ja hei, siis meillä ei oo satanut sitä vettä. Ei oo, onneksi. Ei oo. Alku, kun me käytiin johtanut sinne sateen. niin on. Todennäköisesti jo. Ei tullut sitten vesisadosta. Joo. Jos me ei oltais käyty, niin ehkä se olisi tullut. Mutta on positiivista. Niin on. Tää on aika vilkkaasti liikennöity kyllä tää kanava. Tässä on koko ajan menossa jompaan kumpaan suuntaan. Joo, niin tuntuisi olevan.
paikalla tää matkakassi tässä. Tää on kyllä. Nyt matkakasat. Niin, tästä vaan joka puolella aika lyhyt matka. Että Niin. pääsee tuohon keskustaan ja uimarannoille ja joka paikkaan. Lähdetäänkin syömään. Niin, varmaan vois mennä. Nyt ajatus mennä. Nyt ravintolaa syömään illalla. Ei tarvii itse laittaa. Niin, mennä. No nyt tuli sateenvarjoillesi käyttöä. Joo, me ollaan nyt menossa syömään. Ja ajateltiin kokeilla. Käydään kattoo. Tultiin tähän vielä jälkiruoka pehmikselle. Ai sä oot syönyt jo? Mä söin. Sä oot syönyt. Meni ikeni. Joo. Täältähän on tulostakin vissiin joku vähän isompi paatti nyt tällä hetkellä. Oikein toi silta nousi. No niin, me tultiin tähän autolle nyt takaisin antaa koirille ruuat ja oli kyllä ihan hyvä ruoka, vai mitä oot mieltä? Oli jo, tosi hyvä kyllä. Se oli Kanavan Kruunu ravintola ja me syötiin alkupalaksi valkosipulivoileipä ja sitten pääruoaksi oli naudan ulkofile uusilla perunoilla, mikä sillä perunaiskastike. Ja Joo. niin, oli kyllä hyvä ruoka ja mukava palvelu. No, oli kyllä tosi loistava, joo. Voi suositella. Joo, jos olet pääksyynpäin tulossa, niin voi suositella tätä ravintolaa kyllä. Nyt meillä olisi tässä, otetaan kuoharia. Meillä on huomenna 18-vuotis hääpäivä sen kunniaksi. Täällä on hyvin meillä musiikitkin, kun tuolla on mikä viinibaari toi on, niin siellä, en tiedä kuuluuko se nyt tähän kameraan, mutta elävää musiikkiakin tässä. Ui, nyt onnistuu sitä. Se olisi hyvää sunnuntai huomenna. Huomenna. Täällä se aamupalaa tulossa. Nyt joudutaan, tai päätettiin syödä sisällä, kun vähän sateisempi nyt tuo keli. Ei siellä nyt kyllä just sada, mutta nää kaksi on saanut jo aamupala, mutta Nella vaan norkoo. Ei. Tässä on siis toi harmaan veden tyhjennyskaivo ja sitten on Kemsan tyhjennyspaikka tässä. Ja näistä täällä piti olla sitten vielä raikasta vettäkin. Kyllä. Täällä on sitten juomavesi tässä toisella puolella. Joo. Kysytään, että miten se toimii? Onko toi hyvä? Me ei ole vielä harmaata vettä tyhjennetty, mutta vessan tyhjensit. Ihan hyvin se toimii, ei No. mitään. Katsotaan, miten toi toimii, toi ajokaivo. Toi näyttää ainakin ihan niin kuin hyvältä tuohon. Hyvä ajaa. Joo, ihan hyvät.
päätettiin tulla ajamaan tästä Pulkkila-Harjun kautta, vaikka tää nyt lähtikin vähän eri suuntaan, mutta... Lähellä ollaan. Niin. Täytyy käydä taas katsomassa. Vaikka tää Ollaan me nyt jo... kertaa aiheesta. On. On tää niin hienoa. On tää. Joskus vois kokeilla vaikka ajaa pyörälläkin tänne, niin tää voisi olla niin on. vähän erilainen kuin autolla. On tässä joku kesäravintola. Tää Reimari, vai onko se auki enää? On siellä ainakin jotakin. Onko se niin täysin? Mahtuuko se? Kova tuulitalo vissiin olla. Majakkaan. Me tultiin tähän, mikä tämän paikan nimi nyt oli? Olis tää Reimari vai mikä? Joo, niin oli. Me tultiin tähän nyt, haettiin kahvit ja jätskit meille ja tytöille. Nella, tuus tänne. Kato. Katsotaan, no niin. Nyt saitte kuule. Jätskit. Odottakaa vähän. Odottakaa vähän. Sitten muistatte liponen, ei haukkaan. Niin varmaan. No niin. Ei! Että kokonaisena voit sitä syödä. Että voit kokonaisena syödä, se voi jäätyä päälle. No niin, meni jo puolet. Ollaan tässä Karisalmella. Tästä ilmeisesti menee joku pysähtyy joku, mikä risteilypaatti tästä nyt menee. Joo, joku tämmönen lähtee Parasyöltä ja ajaa jonkun tommosen reitin. Joo. Kesäkuun lopulta elokuun alkuun. Joo. Nyt käytiin Pulkkila-Harjulla sitten kiertämässä ja ollaan tässä matkalla kotiin päin. Ja joo, mitä mieltä oltiin tuosta Vääksyn matkaparkista? Meidän mielestä se oli ihan toimiva. Vai mitä sä oot mieltä? Joo, oli jo. Ihan hyvällä paikalla ja ihan ok. Joo, siinä oli kaikki oikeastaan mitä nyt sitten tarvii, oli ne tyhjennysmahdollisuudet ja raikkaat vedet ja ihan hyvä hinta-laatusuhde, siinä oli 15 € yö ja sitten jos sähkön alus, niin 5 € yö. Sen pystyi varaamaan sieltä matkaparkki.comin kautta tai sitten siinä oli se matkailukeskus vai oliko se ollut? Joku matkailukeskuksen niin, missä pystyi sen sitten myös käydä varaamassa sen paikan ja maksamassa. Mutta tässä me ollaan nyt matkalla sitten kotiin ja katsotaan taas sitten seuraavia reissuja. Mahdollisesti ehkä ensi viikonloppuna. Moikka! Moi moi!